Kuskis kaikille ja hyvää joulua kaikille. Tervetuloa joulukuun joulukalenteriin. Tässä teille joulukalenteri, jonka itse loin teille. Eikö ookin hieno? Ei yhtään näytä siltä, että olisi ihan itse tehty. Joo. Jokaisessa luukussa tulee olemaan yksi joulutarina, jonka olen itse kirjoittanut. Ja ne tarinat perustuvat joululauluihin. Osa on teidän katsojien ehdottamia. Täytyy varoittaa tässä aluksi, että jokaisen luukun takana ei tule löytymään iloisia joulutarinoita. Mutta toivottavasti sen sijaan saa ajatuksia aikaan. Voitte ihan hyvin klikata tätä ruutua. Täällä on pieniä neliöitä, niin niistä pääset sitten niihin itse joulutarinoihin. Ja sitten, jos jostain kumman syystä et saa näitä linkki-ikkunoita auki tästä näytöltä, niin myös kyseiset luukut löytyvät sitten noista tiedoista. Mutta ei tässä muuta. Toivotan teille hyvää joulua ja toivottavasti pidätte tästä kokonaisuudesta. Roskiis! Lämmintä.